huomenta. Nyt on 25. kesäkuuta kello 4 aamulla Helsingissä. Meillä on alkanut täällä oikein kiva, iloinen viikko, mutta valitettavasti kaikkialla maailmaa ei ole mahdollisuuksia samanlaisiin viikkoihin, kuten esimerkiksi Venäjällä, missä on tämä todella kammottava sensuurilaki, mikä on todella syvältä, ja sen takia mä ajattelin, että voisin mennä vähän lähettämään rakkaudella terveisiä Venäjän suurlähetystölle. Nyt me ollaan täällä Venäjän suurlähetystöllä. Mä odotan, että auto menee ohi. Nyt täältä tuli ruuhkaa yhtäkkiä. Noin. Nyt me ollaan täällä ja nyt mä menen lähettämään terveisiä. Ei oo ehkä maailman kaunein, mutta on se kyllä. On se kyllä mun mielestä kaunis. Niin, kuin tossa näkyy. Terveisiä Venäjälle rakkaudella. Mä ajattelen tässä nyt niinku venäläisten puolesta.